Niin, sinne kokoukseen. Joo, mä lähden tulemaan. Pieni töytäisy tungoksessa ja hetkeksi herpaantunut huomio. Kansalainen pääsee harmillisen helposti taskuistaan. Suomeen on rantautumassa uusi ilmiö, taskuvarkaus. Nyt jouhua useampi ranskalainen saapuu polkuveneellä Suomen rannikoille varastelemaan kansalaisten taskuja. Helpoimpia varastelun uhreja ovat vanhemman ikäluokan ihmiset. Jyväskylässä ilmiö ei ole vielä levinnyt laajalle toisin kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla. Tilanne on hälyttävä, joten asialle on tehtävä jotain ennen kuin on liian myöhäistä. Mikä sinut sai ryöstelemään taskuja? Se on mukavaa ajan viettää. Ei se minun esi-isänä ole tehnyt tätä työtä kauan ja muina sinä aikoina. Kauanko sä olet harrastanut tätä? Siitä lähtien, kun minä synnyin. Kuinka monta taskua tulee ryöstettyä keskimäärin päivässä? 5.